No niin, moi. Joo. Back to Maldives. Back to Mufushi. Olemme menossa takaisin Mufushille. Eli sinne ihanaan pieneen paratiisisaareen. Robinson Crusoe saareen. Me ollaan täällä Helsinki-Vantaan lentokentällä ottamassa pienet kuoharit ja sitten varmaan vedetään tosta Burger Kingissä burgerit. Ne lähtee 19.30 lento ja seuraava video on sitten Istanbulin kentältä. Tällä kertaa lennetään Turkish Airlinesilla. Viimeksi mentiin siis Qatar Airwaysilla, mutta nyt tällä kertaa Turkishilla. Toivottavasti ei lennetä Ukraina yli, koska siellä voi olla kuumat tunnelmat. Mut joo, nautitaan, syödään ja ollaan lentokoneessa, syödään lisää siellä ja sitten päästään sinne saarelle. Mut nähdään Istanbulissa. Moi! Eka lento on ohi. Mitä kello on? Kello on varttili 11. Kello on varttili 11. Oli vähän nopeammin meni lento kuin luulin. Nyt me ollaan täällä Istanbulin kentällä ja tää on kyllä upean näköinen. Täynnä kaikenlaisia basareita ja kauppoja ja jutskia ja mennään tästä tonne A9 portille. Ja sitten meillä lähtee sitten, oliko se 3 aikaa, 3 pintaa lähti lento tonne Maleen ja Malessa me ollaan sitten perillä paikallista aikaa 12 pintaa. Eli vielä on yö lennettävä, kunnes olemme perillä. Oli aika viileät tuolla. Ainakin puski kylmää ilmaa tuosta putkesta, kun tultiin lentokoneesta. Et ei tää nyt mikään ihan, ainakaan yöt ole mitenkään kuumat, kuten on Malediiveillä. Siellähän on ihan uskomattoman lämmin, 30 astetta yölläkin lämmintä. Kyllä. Jees. Me nyt tästä mennään kävellään tätä Boulevardia tai mikä tää nyt on pitkin täällä kentällä ja ehkä syödään jotain. Ja katsotaan vähän mitä tehdään tässä 3 tunnin vaihto. Jes, eipä mitään. Seuraavan kerran videota tulee sitten Malesta, kun ollaan Mufushin loungeissa. Mä oon sitä aikaisemminkin kuvannut, mutta kuvataanpa nyt kuitenkin sitten vielä toiseen kertaan. Jes, moi! Haha. Jes, nyt ollaan loungeissa. Siis kello on 1 sunnuntaina paikallista aikaa. 8 tuntia lennettiin lentokoneella Turkish Airlines. Se oli yllättävän täynnä. 3 aikaa vielä lähti lento. Ja täällä sato, kun me tultiin, niin vettä oikein kunnolla. Nyt se vesi lakkas ja sää on tän näköinen. Vähän harmaa. Me ollaan täällä loungeissa, Constance Mufushin loungeissa ja olen tästä aikaisemminkin video laittanut. Mä en jaksa näyttää niitä härpäkkeitä ja herkkuja, mitä tuolla on. Mutta sieltä saa kahvia, naposteltavaa. Tuolla on suihkut, vessat. Saa vaihtaa vaatteita ja kaikenlaista. Tää on tosi kivan näköinen mesta. Täällä on niinku hiljasta, rauhallista musiikki soi, ilmainen netti. Et hyvissä käsissä ollaan. 2 lähtee vesitaso. Ai. Ja sit mennään. Ei me kauan ehditty olla tuolla loungeissa, varmaan 15 minuuttia ja sitten ilmoitettiin, että no niin, nyt olisi niinku lento lähdössä. Mikä on siis ihan hyvä asia, sillä nopeammin päästään sen saarelle ja nauttimaan. Mitä täällä turhaan täällä Malessa maleksitaan, kun tuonne pääsee tuonne paratiisisaarelle. Ai. Tää on tää Maldivian mikä tää nyt on? Trans-Maldivian Airlines on maailman suurin vesitaso lentoyhtiö. Et
Sellaista. Ja nyt me ollaan täällä vesitasossa sisällä. Siellä. Ja tää rupee olemaan kohta kunnon meteliä. Tuolla on matkalaukut. Tää on yksi parhaimmista jutuista tää vesitasomatka. Tää on niin huikee, kun se lähtee tosta veden pinnalta nousemaan. Kauhea meteli ja kauhea rytkytys. Ja sitten ollaan ilmassa. Oi. Sellaista. Ja nää on hyvät. Ja täällä on ihan tuskasen kuuma. Niin tämä puhaltaa koko aika viileitä ilmaa naamalle. Ei tuu hiki. Ollaankin nyt yhtäkkiä sitten niinku Luxissa, Lux-hotelli resortin laiturilla, koska me tehtiin niin sanottu hätälasku tänne. Tästä tulee niin älytön myrsky ja näkyvyys niin huono, ettei Mufusille päästy laskeutumaan. Nyt me ollaan täällä Luxissa ja ihmetellään, mitä seuraavaksi tehdään. Ja tää aallokko on aivan järkyttävä. Ei se tässä videolla näy, mutta tuolla on ihan uskomattomat pimeät, synkät pilvet, jotka tulee meitä kohti. Että jengi oksenteli siellä lentokoneessa. Siellä oli siis muun muassa tuo henkilö tuolla. Mä taas tykkäsin aallokosta. Me siis laskeuduttiin, en tiedä minne me laskeuduttiin tuossa välillä johonkin ihme mestaan. Ja siellä oli laituri ja sinne olisi pitänyt tulla vene
Mut vene ei koskaan saapunut paikalle ja sitten 10 minuuttia siinä alkoi jengi vaan laattas siellä lentokoneessa. Ja nyt tulee sitten vettä niinku oikein kaatamalla, siis aivan jumalattoman paljon. Keli vaan pahenee, katsotaan mitä tässä tapahtuu. Myrsky vaan pahenee. Saa nähdä miten päästäänkö me tänään Mufushille vai ei. Oho, jakkaa. Tämä keli vaan pahenee. Katsokaa. Jesus Christ. Ihan järjetöntä. Tällä kelillä ei kyllä lennetä yhtään mihinkään. Mitä tapahtuu, mutta meidän kapteeni ei ilmeisesti siirtää meidän vesitasoa kauheasti myrskystä. Siitä laiturilta pois. Mitä näyttää, on aivan järkyttävä keino. Oi, ai. Katsotaan nyt. Ihan käsittämätön myrsky. Tää on tätä niin sanottua trooppista myrskyä. Wow. Nyt ollaan Mufushilla, kuten näkyy. Mikä matka. Mieletön reissu. Mieletön lento. Vaarallisia tilanteita tänne. Mutta nyt vihdoinkin päästiin. Vaan toista lähtis toi edellinen vesitaso pois tosta laiturilta, niin me päästäis sinne. Niin tässä on vielä muutama matkustaja, jotka vielä lähtee toisiin resortteihin, mutta täällä ollaan. Ja nyt ollaan vihdoinkin täällä. Päästiin Mufushille ja saatiin sama huone, sama huvila, mitä viime vuonna oli. Eli mikäs siinä? Ja hei, katsokaas mitä, mitä tervetuliaisjuttua täällä on. Kuoharia, hedelmiä, ihania näitä makaroneja. Ja tän näköinen tää oli tää huone. Mahtavaa, että meillä on rustiikkinen puuta, bambua, rottinkia. Ihan siis niinku
Just se, mitä me ollaan haettukin. Ai. Ja tietysti tuo, kun pääsee tonne ulos, niin siellä. Nyt on vähän vaan myrsky sotkenut tätä terassia. Nimittäin täälläkin on pamahtanut hirveät myrskyt. Tässä se alkaa. Yes! Ai. Tuolla muuten tulee vettä tuolla tossa pilvessä. Näkyy, että siellä jotain tulee alas tuosta pilvestä. Vesisade. Se on niin hieno, kun täällä näkee niinku kilsojen päähän. Aamiainen rannalla. Voiko olla parempaa? Kahvia, tuoremehua, tuorepuristettua mehua, appelsiinimehua, pekonia, papuja ja omeletti kinkulla, juustolla. Ai. Breakfast of a champions. Sitten tuli kiire, tuli vesisade. Ai että. Ihana raikas vesisade. Mutta eipä nää kuurot kestä kuin normaalisti 10-15 minuuttia ja sitten taas aurinko paistaa. Ja nyt taas paistaa. Kauan tässä meni, että rupesi paistaa taas? Varmaan joku 5 minuuttia. 5 minuuttia. Ja nyt taas paistaa aurinko. Et eihän tää niinku, nää kuurot ei oo semmosia niinku Suomessa. Suomessa kun sataa, niin se 102 viikkoa putkeen. Täällä on 2 minuuttia ja sit sen jälkeen taas aurinko paistaa, niin kuin nyt näkyy tuolla videolla. Tällaista tää on. Missä se lintu on? Pöydällä. En mä näe. Tuolla. Siellä on meidän paikallisia lintuja. Poikainen. Onko se poikainen? On jo mustia. Ehti jo vähän polttaa nahkaakin tässä. Naama ihan punaisena. Ilta on tullut. El Chapo, juoma sekä vaimolle daigiri. Häränhäntää ja beefsteak. Oxtail. Tää on kyllä. Ihan täydellinen aamu. Toka aamu Malediiveillä, Mufushilla. Jälleen rannalla aamupalalla. Ei ole ihmisiä vielä hirveästi edes tullut tänne. Me oltiin vissiin toisia ihmisiä, kun tuli tänne istumaan ja nauttimaan aamiaisesta. Ihan täydellistä. Upea keli. Pilviä tietysti näkyy tuolla horisontissa, mutta aurinko paistaa. Me tykätään herätä aikaisin aamulla ja olla niinku kukonlaulun aikaan ylhäällä, että saadaan tämmöiset upeat aamuhetket nautittua. Mikä sen parempaa. Mennään ajoissa nukkumaan ja
ja nauttia sitten aamusta. Upeasta auringon noususta. Oi, katsokaa. Nam. Sulla on käsissä nyt tommonen karvanen palli. Mikä tää on? Se joku mä muistan sen nimen. Joku lyns tai joku. Tai paljastuu tämmönen limanuljaska. Limanen palli. Onks toi niinku hyvää? On mun mielestä. Eli kyllä montaa ei halua, mutta... Mä en ihan noin eksoottisia hedelmiä söis. Mutta kukin tyylinen. Tää ilman sitä. Mut joo, me ollaan tämmösiä aamuvirkkuja. Ja mä perustelen sen sillä, että jos täällä lähellä päivän tasajaa on lomilla, niin silloinhan aurinko eli valosa-aika on about 12 tuntia, 7-7 ja sitten tulee pimeätä. Suomessa voi kukkua aamuyöhön asti ja kesällä aurinko paistaa melkein 24 tuntia. Niin täällä jos heräät puolen päivän aikaan ja menet nukkumaan keskellä yötä, niin sitähän menettää puolet sitä valoisesta ajasta ja puolet tästä kauneudesta. Katsokaa nyt. Et kyllä tää nyt on niinku ihan fakta, että kannattaa herätä kukolauun aikaa, napata ne ensimmäiset auringonsäteet, tulla aamupalalle, on ihan hiljaista, ei ketään ole vielä täällä syömässä, saa nauttia rauhassa aamusta ja mennä sitten ajoissa nukkumaan, tutimaan, sellaista. Täällä on kalaa, kuten näette. Erilaisia kalalajeja, ei mitään haju mitä nää on, mutta hyvän näköistä. Tästä mä ainakin tunnistan tonnikalaa. Mä otin tummaa kalaa, ei mitään haju mitä se oli. Siellä tulee meidän kala. Yummy. Se on tonnikalaa ja onko muuta siellä. Ei muista. Ei mitään hajua mitä kalaa. Jaha. Ja täältä se näyttää sitten toi. Oi. Ja vaimon annos on sitten tuota. Se oli vasta. Mitä kalaa sä otit? Ei mitään hajua. Ei mitään hajua. Sanoit, että jotain miedompaa. Joo. Hyvät grilliraidat tuossa kalassa. Vähän paha myrsky. Kohta se pamahtaa. Nyt on kyllä tummaa. Ja aamulinnut, jotka ruokitaan. Näiden nimi on Max ja Moritz. Ne on mukavia tyyppejä. Niillä on aina nälkä. Se toi ei kelvannut vai? Auringonkukka siemen ei kelvannut niille. Tänään on vähän Max ja Moritz. Tänään on snadisti
Niin kuin näkyy, niin tuolla on ollut myrskyrintama, joka on väistymässä ja tuolta tulee kirkasta säätä. Eli ihan uskoisin, että tänäänkin tulee ihan hyvä päivä. Tosin tämä tuuli on nyt ollut molempina päivinä vähän semmonen myrskyisä, mutta ei se haittaa. Siinä on triggerfish. Se on semmonen, joka puolustaa hyvin aggressiivisesti omaa reviiriään. Eli miten se niinku käytännössä, mistä se näki, että se menee pää alaspäin, pystyy asettamaan. Eli se nostaa pyrstön ylöspäin. Se saattaa vielä evän nostaa ylös, mutta se on viimeinen varoitus, että se tulee ja nakkasee. Se voi tosiaan, eikö se ole semmoiset hassut hampaat? Ihmisen hampaat. Se on kunnon Lego. Se purasee kyllä, jos sillä sattuu olemaan pesä siinä lähellä. Triggerfish. Siinä näkyy oikein läheltä nyt se triggerfish. Tuli jo meille varoittaa, että älkää stopata. Tuu veteen. Ja tossa näkyy kalaparvi, en tiedä näkyykö se tässä videolla, mutta tossa on tommonen pieni kalaparvi, jonka läheisyydestä triggerfish menee. Siinä on eikö tossa on tommonen erilainen kala? Mikähän toi toinen kala? Se on semmonen sininen kala. Ei oo kuitenkaan blue marlin. Ai että. Ihmiset on lähdössä snorklailureissulle ihan selkeästi. No nyt siinä, nyt triggerfish. Ihan kato. Oho, se kävi hakemaan leivää. Oi. Naps. No niin, siinä näkyy ne vähän ne hampaat. Se hassun näköinen. No nyt näkyy kyllä oikein selvästi. Se on sellaiset kunnon bunny teeth. Joo, siinä on tämmönen. Mikä se on sun lempinimi tälle kalalle? Mulkkukala. Mulkkukala, koska se on niin mulkku. Niitä oli joka puolella koko ajan ja... Sea life. Jes, me päästiin baariin. Siellä pojat tekee meille drinksuja. Mä otin Long Island Iced Teen ja vaimo otti cappuccinon ja pina colada. Ja kuten näkyy tuolla taustalla, niin vettä sataa oikein huolella. Odotetaan sitä trooppista myrskyä. Tässä just tarjoilija kysyi, että mikä fiilis. Mä sanoin, että hyvä fiilis, että mahtavaa tuo vesisade ja myrsky. Se on, että oikeesti tykkääkö sä myrskystä? Mä sanoin, että tykkään, että Suomessa vesisateet ei kestä kuin 2-3 viikkoa putkeen. Täällä on vaan muutaman minuutin ja sitten taistaa taas aurinko, että vähän eri meininki. Mutta kyllä täällä nauttii näistä trooppisista myrskyistä ihan huolella. Tuossa näkyy toi mahtava Manta Bar. Sieltä saa ihan mitä vaan. Sakesta lähtien erilaisiin import-oluisiin. Treenin jälkeinen palautusjuoma on siis pina colada, Long Island Iced Tea, cappuccino. Ja mitäs siellä on? Vähän pähkinöitä, roheiinia ja rasvaa. Ja hyvää juotavaa. Ai. Kyllä tällä nyt pärjää ainakin hetken aikaa. Meidän lintukuiskaaja, eli Brit. Niillä on koko ajan joku ihme keskustelu meneillään. Ei enempää. Ei ole. Ei. Se suuttuu mulle. Että se loukkaantuu, kun sä et antanut enemmän. Anna nyt yksi. En anna enempää, se on epäterveellistä. Pähkinät on epäterveellisiä sulle. Kato, kun se kurottelee
Anna nyt vielä. Anna nyt yksi vielä. Ei enempää. Sulla Yksi on vielä. masu täynnä jo. Anna yksi vielä. En anna. Yksi vielä. Yksi vielä. En anna. Anna yksi vielä. Ei. Yksi vielä. Hei, anna nyt yksi vielä. Kato nyt. Se varmaan hyppää kohta tuohon pöydään. Anna yksi vielä. Please. Yksi pähkinä. Ja sit mä lähden himaan. Noniin. Sieltä tulee. Yksi pieni pala. Yksi pikkunen vaan. Ei, nyt se potos. Noniin. Nyt se on ihan hieno tässä. Sinne meni. Hei. Anna mulle vähän juotavaakin. Suut kuivaa. Lintu kuiskaa ja Brit. Se on mulla. Se on mulla. Ihan uskomatonta. Täällä on joku ihme juttu meneillään aina. Ja myrsky yltyy. Wow. Ja taas tuli oikein kunno myräkkä. Jes taas. Tarjoilija kävi kysymässä, että laitetaanko noi shutterit päälle. Mä sanoin, että ei missään nimessä, vaan antaa veden tulla tänne sisään. Ehkä ne kohta laittaa niin sisään. Wow, nyt tulee vettä hienosti. Ihana raikas vesisade. Wow. Tulee tänne sisään, sitten linssi on ihan märkänä. Linssiin! Jaha. Vaimo kävi hakemassa kirjastosta kirjaa. Sarah Larkin Kivilinnun kutsu. Mä ilmeisesti niin huonoa seuraa, että se meinas lukea tämmösen 800-sivuisen kirjan. No joo, mä voin keskittyä sitten tähän Bloody Maryin. Kun tää yksi vetelee, tai siis lukee kirjaa. Romanttinen sukutarina. Just se, mistä mä itekin tykkäisin lukea. Joo. Ei, tulee kyllä luettu itekin kirjoja. Todella. No niin, meidän kokki Steven teki mulle spaghetti bolognesen ja mä pyysin siihen extra chiliä, ja eikä mitään peruschiliä, vaan nimenomaan Maldivian chili. Joten tää on tulista, mutta varmasti herkullista. Oh my lord. Huvilan kylpyhuone. Olen tästä aikaisemminkin varmaan videoita tehnyt, mutta tehdään nyt vielä kerran uudelleen. Eli ihan kivan näköinen kylppäri. Tämmöiset tyylikkäät lavuaarit, tummaa kiveä. Ja sitten tietysti kun tänne etenee tänne suihkutiloihin, niin täällä on tämmöinen kuuluisa taivas alla oleva suihku, jossa on maisemat aika komeet. Eli suihkun yläpuolella on pelkkiä palmupuita. Käytännössä tarkoittaa siis sitä, että kun vesisateessa käyt suihkussa, niin et ole ihan varma, onko se vesi tuosta suihkusta vai onko se tuolta taivaalta putoavaa vettä. Erittäin eksoottista. Ai, mahtavaa. Mufushin weather station. Tässä on vaihtoehdot. Jos tulee lunta, niin se on coconut white. Ja tämä hurricane on aika hyvä. Hurricane, coconut gone. Sumu, coconut invisible. Ja siinä on coconut. Joo, ei täällä niinku kauhean tarkkoja olla näiden säiden suhteen. Oh my god.
britti pyysi Fields of Goldia ja sieltähän se tulee. You remember me when the was removed on the fields of Bali. You forgot the sun in its jealous sky as we walked in fields of gold. So she took her love for together a while for the field. Täällä lounas. Baby back ribs. Onion rings. Sweet corn. Ja linguine. Mitä tossa oli? Simpukkaa. Simpukkaa. Ui. Ja tietysti punaviiniä.
Hi Kara. Enää tulee hyvä päivä. Toivotaan. Ainakin näyttää niinku lupaavalta. Mikä lintu se tuolla on? Mikä lintu? Nyt on hellettä pukkaa. Cheers Louise. Katsokaa, mistä se aurinko on. Tossa tuolla takana se on. Tultiin tähän rannalle, koska on niin upea auringon paiste. Niin kirkasta, että ei pystyisi katsoa nyt tuohon hiekkaan. On niin hiljasta, ei oo ketään missään. Ihmisiä. Eikä muutama ihminen siellä sitten. Ai. Kyllä täällä sielu lepää. Paratiisisaari. Viidakko takana. Ja meri. Nice. Illallinen rannalla. Ai. Erinomainen viini. Syrahia. 2020 Etelä-Afrikasta. Aivan törkeän hyvää. Ai. Meillä on täällä kavereitakin. Mitään rapuja. Rapurajaa. Katso. Meillä on seuraana. On kyllä kaunista. Ei tuule, ei sada. Tällainen romanttinen illallinen. Ja tietenkin ravut. Tiedätkö mikä tämä on? Tämä on morning mash breakfast. 3 kananmunaa, lammasta, röstiperunaa, kevätkääryleitä ja valkoisia papuja tomaattikastikkeessa. Ja tietenkin tabasco. Mamma mia. Missä me ollaan, Brit? Mitä sulla oli? Kananmuna ja pekonia. Sä söit paljon Oli mulla herkkusia niinkin. Oliko sulla herkkusia? No niin, hyvä. My name is Senor Velasco. I drink my milk with tabasco. Et sellaista. Hyvää huomenta vaan kaikille. Tänään on tulossa kaunis päivä. Vaikkakin hieman pilvinen, mutta toivotaan, että aurinko tulee paistamaan ja poltetaan ainakin kertaalleen vielä iho. Tuossa tulee hyvin oudon näköinen vene.
tuleeko tuo lentokone tänne rantaan. Nyt on ihan crazy pilotti. Tulee rantaan, apua. Hei, jarruta. Oh, se onneksi meni ohi. Mahtava keli. Hieno fiilis. Juomia tilaamassa. Pitäähän sitä nestetasapainoa pitää yllä. Jälleen Ocean Catch ilta. Nyt on tarkoitus taas nauttia meren antimista. Oi, katsokaa. Kokki tekee parastaan. Ja kuuluisat napsuttelut pitää olla aina mukana. Kuuluisat napsuttelut. Wow. Katsotaan vielä mitä kaikkea tää nyt oli. Fisuja. Jes, me ollaan lähdössä snorklailemaan tuonne lähiriiffille. Toivottavasti löydetään kilppareita ja paljon kaloja. Toivottavasti saan hyvää kuvamateriaalia. Pitäisi ainakin yrittää tulla hyvää matskuun, koska nyt on hyvä kamera messissä. Sinne jää meidän saari. Doniboatilla mennään. Bye bye.
Keep it going, keep it going, keep it going. And stop, thank you. Mulla ei ole mitään ajatusta, mitään käsitystä mitä tää on. Mutta onks tää hyvää? Tää on sorbettia. Sorbettia. Hyvin Tää on siis... sitruunaista. Vielä oli tämmönen kookoskeitto alkupalana. Ja siihen väliin tuli tämmönen erikoisuus. Otetaan vielä pääruokia. Ja mikäs viini meillä oli? Dorans Rouge. South African wine. 2021. Tämän illan main course vaimolleni on duck confit. Näyttää aika hyvältä. Ja itselläni on medium rare sisäfile. Oh my lord. Yes. Illallinen on syöty ja tultiin takaisin huoneeseen. Oi, happy anniversary. Da da di di di. Oh my lord. Thank you. Mufushi. Ja mitäs täällä on vielä? Oh, täällä on makkaroni. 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 Mä lasin kaikkea ruokaa ja sit vielä lisää ruokaa. Mut joo. Täytyy huomenna laittaa viestiä, että on sotkettu toi sänky taas. Tärkeetä. On toi hieno. On. Wow. Happy anniversary, my wife. Missä se onkaan? Meni vessaan. Yes. Mahtava päivä taas kerran. Tänään on kirkas taivas, aurinko paistaa, upea keli. Ja valitettavasti tää on vika kokonainen päivä täällä. Huomenna illalla paluu koto Suomeen. Tuolla muuten hyvin näkyy. Työmiehet laittelee huvilaa kuntoon, kattoa korjaavat. Jännän näköistä miten toi homma menee, kun ne noita jutskia laittelee tänne katolle. Joo. Kyllä täytyy sanoa, että on ollut mahtava reissu. Erittäin onnistunut. Vaikka viime viikko oli hieman myrskyisämpi, mutta tämä viikko taas on ollut sitten niin kuin tosi hyvä. Muutamana päivänä, tai lähinnä illalla ollut sitä myrskyä, jos on ollut. Erittäin hieno reissu. Tullut syötyä hyvin mahtavia ruokia. Tää Mufusilla on ihan uskomattoman hyvät sapuskat. Hyvät viinit, juomat. Käyty snorklailee. Saatu mahtavaa kuvamateriaalia reissuilta ja kaikki puoli todella hyvä, mahtava. On saanut latailla kyllä akkuja ihan täysin siemauksiin. Yes. Ai ja se piti vielä sanoa, että tähän aikaan vuodesta, kun ei ole niin sanottu sesonkiaika, niin tämähän on just loistava ajankohta. Nimittäin ei ole lomailijoita kovin paljon. Saa olla ihan rauhassa. Kokonainen saari melkeinpä meidän itsemme käytössä. Eilen juteltiin tuossa jonkun henkilökunnan kanssa ja se sanoi, että täällä oli vissiin 7 vai 8 huvilaa ainoastaan asutettu. Eli tää vetää semmonen reilu 100 pariskuntaa perheineen. Joten ei täällä hirveästi väkeä ole ollut. Ekalla viikolla oli vähän enemmän ja sitten se väheni viime viikon lopulla ja nyt on ollut sitten tää koko viikko niin hyvin hiljasta. Saa olla ihan rauhassa. Ei tarvitse olla kenenkään kanssa tekemisissä, jos vihaa ihmisiä.
Ja niiden sesonkiaika on siis lokakuusta tuonne maaliskuuhun. Eli niin sanottu kesäaika, mitä täällä paikallisilla on. Niin se on sitä sesonkiaikaa. Ja hinnat on semmoinen 30-40% kalliimmat kuin tälleen ei-sesonkiaikana. Ja tietysti tälleen ei-sesonkiaikana niin saa oikein hyvää palvelua, koska henkilökunta on ihan saman verran kuin sesonkiaikanakin, mutta vähemmän lomailijoita, vähemmän duunia. Ei ole jonoja mihinkään buffet-ravintoloihin, baareihin ja saa ihan rauhassa. Sen kun marssit vaan baariin ja tilaat juotavaa, saat heti palvelua, hyvää palvelua. Kyllä mä suosittelen, että jos tänne Malediiville eksyy, niin kannattaa nimenomaan eksyä monsuuni-aikaan. Ei tällä saada yhtään sen enempää tai vähempää kuin normaali.